nuoret neidit tähän riviin ja nyt te näette, sieltä tulkaa vaan rohkeammin sinne eteen, lavan eteen. Eli meillä on täällä numero 1 Elsa Halme, tulee siis Vääksystä Asikkalasta. Hanna Kanerva tulee numero, on siis numero 2 ja tulee siis Lahdesta. Ja numero 3 on Kerttu-Liisa Kiuru Vääksystä. Numero 4 Miina Oksanen ja Saimi Vihervaara Turusta ja numero 5. Ja nyt sit aplodit. Me nukutaan yö hyvin kaikki, tietystikin te jännitätte, ette nuku ensi yönä yhtään, koska te jännitätte, kenestä se teistä tulee. Se anjanne, että huomenna se selviää. Käykää äänestämässä ja samalla te tuette nuorten, lasten, vanhusten hyvinvointia tavalla tai toisella. Ja huomenna selviää kello 16. Kerrotaan, kuka näistä neideistä on tuleva Anjan neito. Muistakaa, kun näette tuolla neitokaisia, niin heidän kanssaan saa jutella ja jopa pitää. Kysykää rohkeasti, jos haluatte kuulumisia tai vaihtaa. Te olette huomenna kuitenkin ja tänäänkin vielä jonkin aikaa täällä alueella liikutte. Oikein paljon teille nyt jo onnea matkaan ja toivottavasti hyvillä mielin jaksatte huomisenkin päivän selvittää ja kiitos teille.